arkisempi tarina mun viime levyltä. Tää me tarvitaan oikeesti niitä käsiä, menee näin. Rummuissa tänä iltana, arvo yleisö, Jimi Hautamäki. Annetaan vähän meteliä. Anna vähän basaria. Ja kun basari menee näin, kädet menee. Tää on hyvä tahti. Sit täällä sormia palentaa. Sit kaikki lauletaan yhdessä, tää helppo, menee näin. La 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 la, la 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 la. Noniin, kalakukon luvattu maan. Sä sanot ei, mä sanon joo, ei meillä samaa kieltä oo ollenkaan. Kun tahdon, että puhumme, sä siirryt TV:n äärelle torkkumaan. Hei, mikä pointti tässä on, että suhde on ne lonnia kuumaan. Mä saanko joku sanoa? Kädet! Ei nää rakkautta oo, ei nää rakkautta oo. Kurottakaa, Reach for the Stars! Kaikki!